tää kamera hyppannu missä. Se näkyy, kun sille vilahtaa, kun Maija hyppää. Nyt oli tosi hyvää menoa sulla. Oliko? Hyvät hypyt ja hevosen lauska rullat ja pitenit. Aiku mun tuntui, että se oli väsynyt. Ei. Mutta ehkä se tuntui, että se meni vähän eteenpäin. Että kyllä. Ei ollut niin näpäkkää sitten. Hyvä. Seuraavat. Yeah.